vanhin poika Jaska, niin se sanoi, että hän haluaa ruveta pelaa airsoftia. Että oli koulussa joskus ala-asteella tähän niin kuin tutustunut ja sitten mä sanoin tietenkin, että ei missään nimessä mitään pyssyjuttuja meille. No, sitten hän oli hyvin sinnikäs tässä ja sitten ruvettiin tutkimaan sitä ja katsottiin, että Vaasassa on seura, mikä järjestää tällaisia ja mentiin sitten paikan päälle tutustumaan tähän ja sittenhän me huomattiin, että niillä on tosi tarkat säännöt ja kaikki, ettei siellä tapahdu mitään sellaista, niin kuin, että ne hosuisi vaan pojat keskenänsä tai tytöt siellä. Ja sitten ruvettiin sitten pelaa airsoftia ja tommonen 5 vuotta varmaan harrastettiin sitä. Mutta kun se on tuossa tien toisella puolella, missä me harrastetaan nyt tätä praktikaalia, niin sitten rupesi kiinnostaa, että mikä täällä paukkuu koko ajan. Ja sitten tultiin yksi kerta sitten kattoon tänne, että mitäs täällä tapahtuu. Ja no sittenhän meidät otettiin hyvin vastaan ja Kosolan Vesa sitten heti, että haluatteko kokeilla tätä? Löi pyssyn käteen, että saat kokeilla, niin se oli menoa. Joo, että siitä lähtien sitten niin rupesi kiinnostaa ja ollaan sitten sillä tiellä, että sitten tehtiin turvallisen ampujan nämä kaikki kokeet ja pikkuhiljaa siitä, että nyt tämä on niin kuin 6. vuosi nyt, että 2019 tehtiin se koe. Kun me mentiin siihen turvallisen ampujan kurssille, niin sitten isä houkuteltiin mukaan, että lähden niin kuin sinne ja hän tuli sitten heti siihen mukaan kanssa silloin 2019, mutta äiti on nyt sitten katteli vähän sivusta ja nyt ehkä 3 vuotta on sitten ollut mukana, että meitä on niin kuin 3 sukupolvea nyt sitten pyörii täällä. Laji on kumminkin semmoinen, että ei siinä niin kuin ikä ole missään tapauksessa minkäänlainen rajoite. Et pystyy niin kuin, silloin kun me käytiin TA-kurssiin, niin Jussihan oli silloin, minkä ikäinen se nyt olitkaan? Se olit silloin varmaan joku 12 vuotta. Joo. Ja se, että tulee maailmalla kumminkin niin kuin nuorimmat ampujat praktikaalissa, niin on 10-vuotiaita jo. Eli ei se niin kuin, ikä ei ole praktikaalissa minkäänlainen niin kuin este siihen aloittamiseen tai harrastamiseen. Sitten löytyy esimerkiksi nyt Tsekin MM-kisoissa, niin vanhin taisi olla 84. Joo, 84-vuotias. Sille välille. Joo. Eli laji on semmoinen, niin kuin mikä kyllä pystyy niin kuin kaiken ikäisenä harrastaa, kaiken kokoisena ja myöskin sukupuolella ei ole mitään merkitystä, että siellä on kumminkin sitten sukupuolikin antaa mahdollisuuden, että naisilla on omat sarjansa, että ei tarvitse meitä miehiä vastaan niin kuin ampua siinä sitten. Praktikaalissa tavallaan tarvitsee olla nopea ja tarvitsee olla tarkka, että sitten se rata tavallaan otetaan aikaa, kuinka kauan sulla kestää sen radan suorittamiseen ja sitten sulla on niitä maaleja, joko peltejä tai pahveja tai haulikolla kiekkoja, mihin sun pitää osua ja sä saat niistä tietyn määrän pisteitä. Ja sitten ne pisteet jaetaan sillä ajalla, millä saadaan sitten tavallaan se hit factory, mikä määrittää sen sitten, että kuinka hyvä sä oot ja mihin sä sijoitut sitten. Mähän aloitin noin 1,5 vuotta sitten ampumaan. Että me oltiin Kreikassa EM-kisoissa, se oli 23 oltiin ja siellä isoveli sai Euroopan mestaruushopeata ja mähän en ollut silloin vielä TA-kurssia ampunut. Ja sitten kun isoveli asteli sinne lavalle, niin sitten mulle tuli semmoinen, että ei hitsi, että tää on kyllä nyt, niin kuin, että kyllä mun on pakko ruveta tähän kanssa. Että mä yritin turvallisen ampujan kurssia silloin samaan aikaan kaikkien muiden kanssa, mutta mä olin niin nuori vielä, että ei vaan riittänyt niin kuin teho käsissä, ei vaan pystynyt siihen. Ja sitten siellä kisoissa mä tajusin, että tää on kyllä siistiä, että tähän on niin kuin pakko päästä. Ja sitten meniköhän kuukausi ja mä ammuin sitten itselleni TA-kortin ja sitten mä oon siitä eteenpäin niin 2-3 kertaa viikossa varmaan. Niin kuin, keskimäärin varmaan pari kertaa viikossa. Niin, käynyt reenaamassa. Ja kyllä mulla on niinku se tähtäin on aika korkealla, että mä haluan koko ajan joka reenissä parantaa itteeni ja mennä niinku ylöspäin. Että jos sinne joskus pääsis arvokisapodiumille. Sen jälkeen kun käytiin ne turvallisen ampujan kurssit läpi, mikä on niinku edellytys, että sä pystyt praktikaalikisoissa ampuu tai saat ampua, niin me alettiin kyllä kisaamaan aika lailla heti. Eli silloin ensimmäisenä vuotena ammuttiin pistoli SM, yhdet ainakin.
joka oli kyllä niin kuin, olisikohan se ollut meidän toinen kisa. Lähdettiin heti kisaamaan, koska kumminkin tämän lajin niin se kisaaminen on siinä se suola, että ei niin kuin itse, jos siinä niin kuin ei ole mitään tavoitetta siihen kisaamiseen tai siihen niin kuin, että mihin sä tähtäät, niin pelkkä semmoinen, että se menisi niin kuin radalle vaan ampumaan niin kuin ampumisen ilosta, niin ei ehkä ole ainakaan niin kuin minua omaa itseäni. Että kyllä siinä niin kuin pitää olla joku mihin tähdätään. Mä ammun aika monella erilaisella, että praktikaalia voi ampua tosiaan pistoolilla ja sitten tuolla PCC:llä, mikä on se pistooli, kaliberkarpinen ja haulikolla ja kiväärillä ja miniriflellä ja että sit mä ammun vähän kaikella niistä, että tykkään tosiaan siitä kisaamisesta ja aika paljon Suomi on kumminkin niin pieni, että paljon ne samat ihmiset liikkuu niissä niin kuin kisoissa, oli sitten haulikko tai pistooli kyseessä, että se on niin kuin tosi kivaa aina sitten tavata niitä kavereita siellä. Mutta totta kai aina haluaa olla niin kuin parempi ja parempi, että mä kisaan ehkä enemmän niin kuin itseni kanssa, että joka kerta pitäisi olla parempi tulos ja ottelen nyt sitä, että täytän sen 50, että pääsen Lady Senioreihin. Ja seuraava iso tähtäin on sitten niin kuin ensi keväänä on pistoolin niin kuin Euroopan mestaruudet, missä sitten mä olisin se Lady Seniori, missä sitten voisi vähän pistää vauhtia. Kisaa edeltävä viikko, niin se ei nyt ehkä ollut ihan paras mahdollinen viikko minulle, että meillä tuli aseen piipun kanssa hieman ongelmia siinä ja ennen kuin se saatiin ratkaistua sitten vasta kisapaikalla. Niin vietin siinä sen edeltävän viikon vähän unettomia öitä, että itsellä niin kuin 2 ensimmäistä kisapäivää oli hyvin vaikeita. Koska laji on, mitä niin kuin aikaisemmin puhuttiin, että se on kumminkin semmoinen, mikä vaatii sen, että pään täytyy olla mukana. Et siinä on se ajatus, nopeus, tarkkuus. Ja se 2 eka kisapäivälle, niin se ei ehkä ollut ihan, mulla ainakaan itsellä niin kuin ihan täysin mukana. Sitten loppua kohti se kisa niin kuin parani siitä niin kuin suoritusten osalta. Mä odotin hyvin innolla tätä kisaa ja totta kai muuhunkin tää Markun unettomat työt vähän vaikutti, kun itseäkin vähän niin kuin rupesi jänskättää, että mitäs tässä nyt käy. Mutta kaikki hyviä, päästiin sinne ja siis ammuin niin kuin omaan tasoon nähden ja siihen, että mä en ole kuin 1,5 vuotta harrastanut, niin ammuin mun mielestä aika niin kuin taitoni nähden ihan hyvää kisaa. Että ei ollut nyt niin kuin mitään semmoisia isompia ylä- tai alamäkiä, että aika suht tasasta kisaa. Ja just toi niin kuin verkostoituminen on mullekin aika semmoinen niin kuin lajin suola niin sanotusti, että mä tykkään tosi paljon niin kuin tutustua uusiin ihmisiin ja sitten taas niin kuin tapasin vanhoja ystäviä, joita Oulussa kivääri maailmanmestaruuksissa tutustuin. Niin se on niin kuin mun mielestä mukavaa näissä kisoissa. Ja ne on hirveän opettavaisia tavallaan, että sit kun sä myös pystyt seuraamaan niitä ihan sitä maailman top-juttua, niin sit sä pystyt vertaamaan tavallaan sitä, että toi teki noin ja teiks mä noin. Että se on niinku myös semmoinen opettavainen juttu. Suosittelen ihmisiä kokeilemaan tätä lajia, koska tää on niin kuin ammuntalajista, niin tää on mun mielestä niin kuin monipuolisin ja myös sitä kautta todennäköisesti kyllä vaativinkin. Ja sitten meillä on aika hyvä tiimi tavallaan, kun meillä on näitä nuoria ja sitten meillä on niitä vanhempia, että saadaan. Ja sitten sä lataat meille itse paukut Vihtavuoren ruudusta. Kyllä käytän Vihtavuoren tuotteita on käyttänyt. Kyllä pystyy aika hyvin sitten pelaamaan sitä, kumminkin sitä kisaa. Että sillä paukullakin on aika suuri merkitys siinä kisassa sitten. Pistolikaliberin lataan itse kaikki. Ja on ladannut nyt 4 vuotta. Et kyllä se lataaminen on siinä se, että sä pystyt optimoimaan sen patruunan sen asetyypin ja myöskin sen ampujan mukaan. Että mä pystyn ehkä ampumaan vähän terävemmällä patruunalla, mitä Sanni pystyy ampumaan, jos puhutaan pistoolista. Niin kyllä siinä niin kun, sillä on suuri merkitys sit siihen, kun lähdetään kilpailemaan. Että se itse lataaminen on hyvin tärkeä ja kyllä niin kuin siinä Vihtavuoren ruuti on ollut kyllä ehdottomasti paras, niin kuin mitä olen käyttänyt ja mitä olen löytänyt. Ja Vihtavuoren taulukkoja on käyttänyt lataamisessa siinä, että mistä lähdetään niin kuin liikkeelle. Mä käytän 300-sarjan ruuteja, oikeastaan 320, 340 pääsääntöisesti. Ja toisaalta se lataaminen, niin se on semmoista niin kuin, tietysti silloin kun alkoi lataa, niin se tuntui aika hankalalta ja semmoiselta työläältä se homma. Mutta sehän on zenmaista hommaa.
sä vedät vivusta ja laitat sinne luotia ja katsot, että ruuti on mennyt, niin se on oikeasti se on niinku semmoista niinku, tällä hetkellä näkisin sen terapeuttisen. Se on mukava terapeuttinen harrastus. Ja niitähän kuluu, niitä paukkuja no, niitä kuluu, meidän joo, perheessä. Joo,